niin, tehtaalla on käyty ja kelikin on vähän muuttunut. Aste on lämmintä ja vaikuttaa sitten tuommoista pientä vesitihkua sateilua. Mutta vielä ihan hyvää keli ja tuossa mennessä oli semmoset ajot. Viitasaaren ja Pihtiputtaan välillä saavuttiin semmosen letkan pätkän, missä keulilla meni henkilöauto ja muulikärry perässä ja se vauhti oli 60 Lintulahteen asti. Useampi 10 kilometriä meni 60, vaikka se itse tie olisi kyllä antanut myöten ajaa 80. Vauhti oli se, mutta eipä tuosta nyt meikäläinen myöhästynyt mistään. Joo, kello on 10:10 illalla, että kyllä minä ajan sinne äskeiseen laanniin ja vien kuorma ja vien meidän kylän terminaaliin ja sitten vaan aamutuurin miehelle kuorman kyytiin. Siinäpä se on tämä yöohjelma. Niin, ei kai tässä sen erikoisempaa. Mennään näköjään vähän ylinopeuttakin mennäkö 90 ja alkoi ajatuksissaan laukkaamaan vaikka vakkari on päällä. Pitää ajella lepikkoon ja kuorma kyytiin ja sitä teheen, niin siitäpä se etenee. Jaha, täällä meinaa olla vähän pikkusen on tuiskutellut tässä kylätiellä. Saapa nähdä mitenkä se tuo liittymä tuonne metsikköön on ummessa. Jokos se tässä tullut? Siinähän se on. Siinähän se on. Onhan se melko tukkoon lyönyt se. Ei siinä ole tuo yksi kohta, minkä se aina lyö tasaiseksi. Pikkuautolla siinä olisi ollut jo jumissa kyllä. Hiirulainenkin meni tie. Ei ollut Mitsubishi pyyvystänyt vielä tuota hiirulaista. Ai piru viekko, mennään ruveta jalkaa pakottaan tämä istuminen. Vasenta reittä lyö turraksi ja jumme. Tää on monenlaista kolinaa kyllä. Se tuo jääkaappi pitää semmoista romiinaa nyt, että niin alkaa suivauttaa ihan tosissaan.
tuo saje rauhoittui jo, että tuolla etelämpänä tuli melkein vettä ja vielä tuuleksii jonkun verran. Nelostie oli ihan hyvin auki, että ois kyllä yökehän tuo mitenkä kipiää. Alkaa tulla tykkylumihommaa. Justiin tuossa vastasella oli tuo kepakko, niin ei huvittanut pysähtyä. Pikku vauhdilla koittaa törmätä tuo oksan kanssa. Nythän se löyti lunta taas jostakin vaihteeksi. Ei oo pahasti juoksettanut tässä ennen. Jos nippu reilu tuota koivua ja tosta kuormaa havua ja jos tehdään semmonen homma, että periaatteessa voisi tehdä niin, että ottais nyt myötämäkkien tästä mennessä jo nipullisen tuota havua, niin. Sitten paan kärryyn koivua, niin saa painoa tästä jo sitten. Painoa kyytille. Minäpäs tein semmosen koukkauksen, että tuolla oli pikkunöttinen ja sitä koivua. Ja kun laittaa kärryyn, niin pääsis tuohon pinolle kyllä tai sitten tälle. Ja sitten ottais takapakkia tuolle pinolle. Kävis se silleenkin. Minäpä otan tästä mennessä jo tuon nuppinipun. Teen mä sillä lailla. Joo. On nupillinen keppendaaleja kyyvissä. Käydään kääntymässä tuossa ja ruvetaan sitten kerää kärryyn noita koivuja. Tuossa on tuo nöttönen, mikä äskeiseltä kuormalta jäi. Kärryssä on jo telit yllällä ja nyt on tridemi alhaalla ja laitan tuon punttinappipainatuksen päälle. Etuvetävälle nostaa painoa. Näkyy 17,6 tonnia nyt nouseva ja takavetävän keventää 3,5 ja tridemillä on 9,6 tonnia tällä hetkellä. Nyt se pitäisi siinä edellisellä kerralla kävi semmonen painovirhe, että olikin ritemi ylhäällä, niin sitten vielä punttinappi, niin se siirti etuvetävälle sen painon ja puski suoraan tämä koko keksintä. Välillä käy sille.
Katsotaanpas varsin tuosta mittarista vielä, että mitenkä se tuo eri painatukset vaikuttaa. Näkyyköhän täällä? Siinä on nyt etuvetävä 5,2. Eikö siis etuakseli 5,2 tonnia, etuvetävä 18,5. Takavetävä kevenee 3,4 ja tridemillä on 8,2 tonnia. Ja nyt pannaan, ettei ole mitään painatuksia, niin se vähän aikaa tuossa nyt kellailee ja säätelee ja pumppaa ja suhisee. Niin siinä on semmonen normaali tilanne nyt, kun ei ole mitään painatuksia. Pikkusen nyt ajassa varmaan muuttuu, että etuvetävälle ei jää 10, mutta tuommoinen on niinku liki normaali tilanne. Sitten jos pannaan takavetävän painatus, niin se tekee sitten tuommoisen, että se pikkusen keventää tridemiä ja siirtää enempi takavetävälle painatusta ja etuvetävää taas pikkusen keventää. Etuakselille jäi 7,1 tonnia. Etuvetävä 9,6, takavetävä 12,8 ja tridemi 4,9. Niin tämäkin on semmonen, että se tällä kääntyy ja vetopyörillä riittää painoa ja pituutta. Sitten jos pannaan etuvetävän painotus, eli tämä on semmonen suoraan ajoasento, mäjen nousunappula, niin etuvetävä pitäisi nousta 20 tonniin likimaan ja kaikki muut pyörät sitten kevenee melko lailla huomattavasti. Että tällä asennolla, jos ykkösvetävällä on vielä kettingit, niin se kyllä pitäisi melko lailla nousta tuota. Voisiko sanoa vaikka että perse-eellä puuhun, mutta kun eihän tällä meillä on mäkiä, niin ei ole tarvinnut testailla. Siinä on etuvetävän painotus nyt päällä, eli etuakseli kevenee 4 tonniin, etuvetävä 19 vähän rapiat, takavetävä 9,5 ja tridemillä ei joku 1,5 tonnia. Eli tällä mallilla se ei, no kyllä se nyt kääntyy, mutta eikä sitä kovin jyrkkiä käännöksiä olla. Hyvin loivia mutkia pääsee tällä mallilla. Semmoset oli painatukset. Ja tässähän niitä nyt on, tällä napilla nyt ohjattaa, niin on etuvetävän painatus. Sitten käyttää ylöspäin, niin on takavetävän painatus. Ja sitten tällä punttinapilla on se, millä mentiin tuohon kääntöympyrään. Painottaa etuvetävä ja tridemi. No niin, siinä oli oppitunti Volvon painatuksista. Sitten ruvetaan keräämään Kokkendaalia kiinni. Olisikohan se siinä kohdalla? Joo, ei kai siinä. Minä menen hämmentelemään. Tehkää työ sillä väliin jotakin muuta. Joopa joo. Se on loppuliuku maaliin nyt Kello on 3:10 ja aamutuurin miehelle on kuorma kyyvissä, pikkusen jäi tuo keulanippu vaijaaksi, mutta
Sepä saa sen tuolta menomatkalta sitten. Niin, keli on muuttunut. Illalla pöllytti ja tuuli ja nyt on 2 astetta lämmintä ja tämmöstä vesitihkua sateella. Semmosta on kelin vaihtelu. Mutta joo. Eikä siinä, pitää käydä pötköllään välillä ja illalla niin harjoitukset sitten jatkuu. Tuossa ennen tätä kuorman tekoa kävin tankilla ja hiekotin mäsiinitkin löin täyteen. Nyt on tämmöisellä lussakelillä, niin se tuo sepeli saattaa tulla tarpeeseen. Mutta. Ei kai siinä, seuraavaan kertaan. Jo vain, sepä on tämmönen keli tänä päivänä. Eilisillalla oli sitä mahdotonta tuiskua ja tuulta ja tuiverrusta. Tänä iltana tulee vettä taivaan täydet. Tuossa kävin loput puut hakemassa sieltä hankintasavotosta, missä eilinkin pyörittiin. Ja puolitoista nippua tuli ja nyt otan tuosta terminaalilta täyteen. Ja Ilipasen tehtaalle ja siitäpä se tämä yö lähtee käyntiin. Niin. Sitten kehittelen kotiin menokuorman tuolta Pyhäjärveltä. Siinä on yksi talvisavotta, mistä soittivat, että on laaniahtauttakin, vaan se on semmonen homma, että tällä kelillä ei muuten lähetä sitä tietä polkemaan. Se on se samainen, missä silloin syksyllä oli sitä vähän tiukkaa tielle tulloa. Ja niin. Sitä ei hyövää mennä tällä kelillä nyt polkemaan. Toki se polanne, jos se on pehmeä, niin se kyllä saattaa mennä pohjia myötenkin, mutta voi siihen tulla liukastakin jälkeen. Siellä ei kyllä tosi nyt ei oo kulettu silloin ihan alkutalvesta. Ei se välttämättä liukkaaksi menee, mutta tosin se on kyllä vielä auraamatakin. Tässä oottele auramieheltä tietoa, että milloin se käy nuo pari laania tuosta aukaisemassa, että ennen minä en pysty menemään oikeastaan kumpaankaan. Aura sitä on tehnyt temppusen siellä. Emolahti, ota suunnaksi, Emolahti. Joo. Tässäpä on tämä liittymä, mitä silloin. Syksylläkin tuli koeponnisteltua ja Sehän on semmonen homma, että tässä pitää ruveta hiekotella tätä tielle tulloa ja vähän liittymän laitaakin tuosta nousua. Niin. Ja sitten koekuorma tuolta ja silleesti. Keli piti olla reilusti jo pakkasella tänä yönä, vaan eipä se säätieteilijä nyt tiennytkään mitä se on ennustanut. Pikkusen on semmonen märäoloinen vielä tuo lumi tuossa tien pinnalla, mutta näinpäs vähän aikaa hiekottele ja pitää tunnustella, että mitä tästä tulee.
Ihan ei sattunut nyt tähän kinkammaan sepeliä, kun alkoi tuo kärry menemään tuonne penkalle, niin vähän epäonnistui tämä minun systeemi, mutta jospa se siitä. Niin, mennäänpäs kahtoo mitä täältä löytyy. Tässä silloin syksyllä kun kulimme, niin tämä hakkuhan oli vielä kesken silloin jo. No, nyt se on käyty tekemässä loppuun ja Tähän on tullut uutta puuta ja tässä ympyrässä sitä käännyttiin silloin vai pitää tästä mennä tänne eteemmäksi ja täällä pitäisi tulla sitten toinen käännepaikka vielä. Toinen paikka, joo. Täällä olisi ollut laanin ahtauttakin jo pari päivää sitten, mutta oli justiin se vesikeli silloin ja tuolla oli yksi hankintasavotta kesken. Tuumattiin, että ajetaanpa se nyt ensimmäisenä loppuun, että tänne suotta tulla huonolla kelillä ja eikä tämä vieläkään kyllä nyt oo niin viimeisen päälle hyvä, että vaikka pakkasella niin tuo lumi on vielä ihan märkkä. Tässäkö sitä on sitten käännetty? Tässähän se tietenkin on käännettävä, joo. Kun se on tuo 6 puska tossa nyt vastuksina. Ilmeisesti tuonne eteenpäin ei oo niinku mitään menemistä. Eihän tuu kuin mehtäkoneen jälki vaan. Kun se jää nyt pimentoon tuo mihinkä kärry on menossa, mutta jospa se sieltä hakkoo paikkansa niinku päätalon uuni. Pikkusen pitäisi antaa nosturia tuolle 6 puskalle. Joo, ei mene kärry vielä penkkaan. Se tuossa pinossa oli jossakin puunpää melko pitkällä. Ei ota kopin kylykkä. Vähän menee turhan laajalle, mutta kyllä se siitä kohta ruppe kääntyy.
pikkusen mennaa nuppina mennä No kyllä se tuosta vielä menee. Näytti peilistä, että menee vähän turhan reunaan vaan. Kallellaan vielä tuonne ojaan päin. Tuosta kun se muljahtaa sivuuttaa, niin peijaset pian alkaa. Pikkusen otettava kärryn persettä sivuuttaan, kun enempi tuonne vasemmalle, kun näyttää, että ei satu ihan piirun kesken. Oho, nyt se menee jo liikaa. Perkele. Kokeillaanpa siitä. Ei kyllä tuolta puolen näe yhtä, että mitä siellä on. Nähän se pinon pää jo tulleekin, niin tarvii pitemmälle päästä. Siitä kai se on ruvettava lohkomaan tuota jäistä pinnoa. Katsotaan miten meille käy tuossa tielle tulossa sitten hetken päästä. Jees. Kuorma on kyyvissä ja kohta on moment of the truth niin sanotusti. Ei ollut pahasti jäässä tuo pino. Helvetisti oli lunta kyllä tuossa pinon päällä, mutta itse pino ei ollut semmoista jäätynyttä köntsää, että olisi pitänyt lohkomalla ottaa. Onhan täällä joku reissu hakijana tekee pendaalia. Muutaman kerran saa käydä, vaan tämä melkein onkin ainuta lanssia kohta missä on puita. Melko vähinä nämä kohteet on, mutta ei oo vieläkään puut loppunut. Minkähän nappulaa sitä valihtis? Pannaanko takapainatus, niin vetosilla on mahdollisimman paljon painua ja ritemikin sitten kuitenkin jonkun verran ohjailla. Pannahan kädet kyynäspäätä myöten ristiin, että ei tuu autoja. Hiekkaa peliin ja
ole häivää. Aivan hyvin onnistui. Pimmeillä hyvä tulla, kun hoksaa autonvalosta, että jos joku tulee. En kyllä itse edes joutanut paljon sivulle kahtomaan, mutta eipähän valoja näkynyt. Tää vielä seuraavalla kerralla hiekotella pikkusen lisää, että jos joutuu pysähtymään, niin ei tuu sitten tilannetta. Mutta nyt jäi tuossa pikkusen jäi se kynnys, kun se pikitielle nousee, niin jäi huonolle sepelille, mutta pannaan seuraavalla kerralla vähän lisää. Eipähän siinä muuta kuin terminaaliin purku ja kello alkaa olla 2, että ne on tämän yön suoritukset siinä, kun tämän kippaa maaliin. Niin, huomenna iltana jatkuu. Joo, tehdäänpäs pikkusen hiekkalaatikko hommia vielä tässä ennen kotiin lähtyön. Onko perkele tuo lukko jäässä? Pikkusen oli kohmassa. Hiekkalaatikko hommaa, joo. Se on kun tulee lauhat kelit, niin se pelin kulutus kasvaa. Hyvin vähän onkin tänä talvena kyllä tarvinnut tankkailla. Mä oon ihan pätevä, meillä on tässä paikallisen ratturimiehen kanssa diili. Tuolla on satteelta suojassa mursketta. Tässä tulee semmonen aamuyön pikku kuntopiiri. Mä oon niinku automiehen farmarikävely, kun kantaa molemmissa käsissä ämpäreitä. Mä oon lanseerannutkin semmosen automiehen triatlonin. Yksi laji on tämä farmarikävely ja toinen laji on kun kokeilua pyörän mutterit ja kolmas laji kun rasvaa koura ja kuulakehät, niin se on automiehen triathloni.
Äskenhän se kun pari ämpäriä vielä vie, niin piissa. Aha, siellä naapuritontilla hakemiehetkin lähtee liikenteessä. Oho. Tähän tuli ylitäyttä. Joo, eiköhän sillä taas pikkupätkä hiekottelen. Minäpä hurraata tankin kautta kotiin. Ei muuta kuin päätyyn. Saa nähdä mitenkä se nyt nukuttaa. Eilen tuli nukuttua varmaan anna 7 tuntia. Hyvin monesti ne unet jää siihen 4-5 tuntia. Eilen meni ainakin 7. 7 tuntia, jos ei vähän enempikin. Tahtoo olla sitten, että tulla jo pääkippiis. Se on semmoista. Pannaanpa vielä vihkoa ylös noin. Siihen taas mennä 100 litraa ja edellisellä kerralla mulla jäi muuten merkkaamatta, sinne meni 60, niin pannaan nyt, että 160. Tuossa ostin muuten tämmöstä heijastin teippiä, niin tuonne kärryn vanteisiin olisi hyvä panna täplät tästä. Näkis työvalossa, että mitenkä ne nuo rattaat pyörii vai pyöriikö ne ylipäätään ollenkaan. Niin nuo pitäisi joskus kuivalla kelillä tehdä semmoset täplät sinne. Nythän ne kyllä vois olla kuivat nuo vanteet. Tää melkein tuolla kun tankille menee, niin askarella ja liimata, että suostuuko ne pysymään. No joo, liimasin tuossa vielä päivän päätteeksi niin tuommoiset heijastin teipit tonne kärryn vanteisiin, niin joskus aina liikkeelle lähteessä, kun peilistä katsoo, että no pyöriikö ne rattaat vai ei. Jos nuo vähän helpottais sitä siikailua. Harvoin ne kyllä levyjarrut on ollut jäässä. Ei voi sanoa, että ei oikeastaan ikkää, mutta ei tässä nyt montaa viikkoa on, niin pätkän matkaa tuli 3. akselilla. Pyörät sutissa tyhjänä kylläkin, mutta no teipit tuolta loistaa melko mukavasti.